Päivin kanssa ollaan oltu yhdessä siitä lähtien, kun mä olin 20 ja Päivi oli 18. Oh. Maailman mahtavin poika, mutta silti on joku siellä olemassa siellä taustalla. Että miksi mä oon ulkopuolinen? Sain 10 vuodessa rokin soittamisesta ihan tarpeeksi. Kaikkein eniten mua kuitenkin vitutti kärmärokin soittaminen. För jag är ju ursprungligen ingen riktig finne. Mä oon tuossa miettinyt, että mikähän tässä on oikein tämän reissun tarkoitukset. Suomihan oli mulle kuitenkin niin mummola maa ja oli järviä ja peltoja ja soraa teitä. Ja... ei se meidän kanssa kunin puhas paperista ole ollut kaikki. Niin, mutta ettekö te pontikkaa juonut? Joo, vain juotti. No ei sitä sitten tarvi ihmetellä, kun kyllähän te olitte niin kuin, siis, niin kuin päissään suomalaiset. Siis, kyllä. Ihan niin kuin... missä vaiheessa ne olit sitten niin kuin päättänyt, että me lähdetään takaisin Suomeen? Muistatko nää, miten mä otin sen vastaan sen tien? En minä oikein. 2 viikkoa itki ja huusin niin paljon kuin lähti. Mä oonkin hytti kyllä, varifrån man kommer. Alltså tyve finne. Ja. Agnes tekis. Ja. Täällä julkiksi. Mä olin heittänyt toivoa sun suhteen jo. Ja tuskin olisi ikinä puhuttu tämmöistä asioista, jos ei olisi tätä reissua.